Eli Tallinnan Craft Beer Weekendissä sahtipajan Timo Kriukov. Miten sahtipaja on saanut alkunsa? No, mä oon ollut kotipanija muutama vuotta, sanotaan 6-7 vuotta sitten aloitin niin kuin tekemään ihan kunnolla kotiolutta. Ja muutamissa kilpailuissa oli ja siitä tuli sen verran hyvin palautusta sitten, että päätin, että autotalli rakennetaan sitten pieni panimo, että se on 350 litran panimo ja mulla on 600-700 litran tynnyriä sitten tai tankkiin. Ja sahtipajan nimi, tietysti sahtia on tehty Ypäjällä, koska siellä Hämeessä se on semmoinen, että sitä 15-vuotiaana ensimmäisen kerran pani itse. Ja sitten mä oon vanha hitsari, että pajanimi on siitä sitten, että... Ja sahtipajahan on Ruotsissa. Joo. Millaisia olutrendejä Ruotsissa tällä hetkellä on? No, siellä on nyt aika vahvasti nämä uudet, nämä New England Style IPAt. Niitä tehdään melkein joka panimo tekee nyt tällä hetkellä. Siellä Stigbergin panimo Göteborgissa, jotka on tehnyt tosi hyviä, tosiaan maailman, saanut hyvin mainetta maailmalla kanssa niillä, niiden uusilla IPOilla. Ja sitten on just hapanoluet, varsinkin Berliinivaiset ja sitten Tynnelissä hapanettu. Hapanolut, se trendi on kasvamassa oikein kovasti. No mitä soluita teillä täällä on Tallinnassa? No meillä on täällä kaiken näköistä. Mä teen yleensä kaiken näköistä semmoista olutta, mitä muut ei tee. Mä en esimerkiksi laakerita, pirstaneita ja IPOja ja aappoja tee ollenkaan, koska niitä on paljon panimoita, jotka tekee näitä. Mä teen hyvin paljon Berliinivaisteja, että meillä on yksi passio hedelmää Berliineri täällä mukana. On yksi kahvi, belgialainen strong ale. Sitten on barley wine, mikä on tynnyrissä kypsytetty. Sitten on viinitynnyrissä kypsytetty ruis saison, missä on bretseä, hiivaa. Sitten huomenna kaksi Imperial Stoutti, Babushka Maria Zavtrak, mikä on kahvilla, ja Aika Ramba, missä on vaniljaa, kanelia ja habanero-pippureita. Ja sitten on omenapiirakka Session Meat, eli poreileva sima, 6,9%. Ja siinä ne sitten on. Kiitos! Joo, kiitos!